Kaunis lumipeite on tullut jään pinnalle ja siinä se jäätie jo odottaa Mönkijällä ajoa verkoille. Katsotaan paljonko on jään paksuus. Jaha. Tuosta kohtaa 25-27 senttiä. Hyvä. Kyllä kestää Mönkijän. Katsotaan minkälainen tää tilanne tässä oikein on. Perskutaralla eihän tässä ole jäätä ollenkaan. Siellä on pohja. Oho. Tonne kun mä poika olisin pakkasyön jälkeen ajanut, niin siellä olisin Mönkijän kanssa. Oho. Se olisi ollut kuolema. Voi helkkari. Onpas petollinen tilanne. Ei mitään jäätä.